Niin perkele, siitä on 15 vuotta. Onkohan näillä, onkohan kaveri vielä sama numero? No, kokeilemallahan se selviää. Halo? Kuka? One love! Terve, terve. Hei kuule, sit biisi jutut soitteli. Niin, te saitte sen. Juu. No kuka on messis? Kovalu! Jumalauta. No, se on Inde täällä, terve. Toista viikkoa koitan sua nyt tavoitella, Pekka, että mites tota niitten raitojen kanssa? Sä lupailit lähettää jo viime viikolla. Palaatko asiaan? Moro moro. Onko Suomen mestari? No se on Inde, morjesta. Mites se projekti? Kiinnostaako? Kyllä se sun kotistudio on ihan hyvä. Elä sitä laadusta. Kyllä se laatu on hyvää. Sarkastinen tekee taikoja. Aivan loistavaa. Palataanpa asiaan. Moro Pekka. Se on Inde tässä jälleen kerran. Kuule, 3 viikkoa meni jo ja ne raidat on vieläkin hukassa. Meillä alkaa miksaaja käymään vähän kuuman. Että miten olis? Olisiko huomenna? Soitatko takaisin? No moro Miika! Hei, sitä soittelet, lähdäks siihen biisiin mukaan? Ei, ei tää oo kyllä mikään dissibiisi. Ei tässä kyllä dissata maneekat tänään. Ei me olla kyllä missään rannallakaan, eikä nää lavatanssi. Eikä me rammatakka. Aivan loistavaa. Mä luotin tähän. Kiitoksia. No, se on Inde. Jälleen kerran terve. Kuule Pekka, meillä alkaa miksaaja ole vähän alamaissa noitten hommien kanssa, että kun ne raidat puuttuu vieläkin, niin jos viittisit, tässä on nyt kuukausi mennyt. Soitat tänään. Se on moro. No sana terve. Se on Inde, täältä Tampereelta. En kuulu Manchesterin enää. Onneksi, herranjumala. Kuule, mä tiedän, että tässä on sanottu aikana vuosien saatossa pahoja asioita ja ollaan oltu aika kovia kilpakumppaneita porukallakin, mutta mitä se biisi? Kiinnostaako? Aivan loistavaa. On mukava päästä tekemään yhteistyötä sunkin kanssa. Joo. Lähetään raidat tulee. Palataan. Moi! No terve Tero! Kuule! Siitä on 10 vuotta melkein, kun sä oot viimeksi jotain tehnyt ulos, että lähtisikö tämmöiseen projektiin mukaan? Ihenoo. Mä tiesin, että äijää voi luottaa. Jaa. Ei saatana. Ei kyllä pysty maneen ottaa. Ei anna niinku mielenterveys periksi. Kiitti. En ois lähtenytkään. Vitsi, kyllä sä nyt mukana oot. Jos vaan hoidat tän kontaktoinnin loppuun. Ja jaa tätä sitten sun sivuilla. Kyllä tästä oikeesti tulee ihan saatanan kova. Oottakaapa vaan. Että kaikki lähtee näppis, kaikki elämäs levällä, painettiin räpillä läpi. Sä voit lähteä lähiöstä, lähiöstä susta.